Moikka vaan kaikille, se on Snowgirl täällä ja tänään on uutta videota, kattokaa mä oon pysynyt aikataulussa. Ja ai niin, mä esittelen teille mun uuden ystävän. Tää on Gunnar. Moi, sano moi Gunnar. Eli mä ostin uuden kaktuksen taas. Mut joo, tänään me käsitellään sellaista juttua kuin ärsyttävät hahmot. Ja koska mä nyt ajattelin, että tää on nyt hyvä aihe näin pääasiassa, en kyllä tiedä miksi, mutta kuitenkin. Niin, mennään vaan suoraan asiaan, ja hei, jos oot uusi täällä kanavalla, niin hei, tilaahan se mun kanava, ja paina sitä pikkusöpöä kelloa siinä vieressä, niin saat ilmoitukset mun videoista, ja tee sinäkin vanha tilaaja niin. Ai niin jo, ja kiitosta 210 tilaajasta. Ootte kaikki tosi ihonia, ja mä oon tosi kiitollinen kaikista, jotka tilasta mun kanavan. Mut hei, mennäänpä videoon. Mun mielestä yksi ärsyttävimpiä hahmoja muun mielestä on Viljonkka. Mä en vaan voi sietää sitä hahmoa, koska tavallaan vaikka sinänsä se hahmo on hauska sinänsä katsella, että kun se saa nenilleen, sitä on ihan tosi hauska katsoa, mutta samalla se tekee mut ärsyttäväksi. Se on niitä AV-mammoja, tiedätkö, jotka on silleen, mun lapseni on täydellinen, mun lapset on täydellisiä, ja sen oikeasti se mies on oikeasti varmaan siis salee, se on väsynyt se mies siihen ja lähtenyt vaan pois. Se ei jaksanut, mitä mä suurin piirtein epäilen. Yksi myös ärsyttävä hahmo on Ines Ankka, mutta tämä onnistuu vaan sarjakuvissa, koska Ines Anka sinänsä on hauska hahmo, ja sille käy aina kaikenlaista. Mutta Ines Ankassa on vaan jotain sellaista, että kun se naputtaa silleen akulle koko ajan, että sen pitää olla parempi ihminen tai parempi Ankka, ja sit se uhkailee koko ajan, niin kuin tiedätkö, menevänsä Hannun mukaan. Ja mun mielestä se ei niin ole mun mielestä tervettä parisuhdetta, että se koko ajan uhkailee sitä toista ihmistä, että hei, mä lähden jonkun toisen matkaan. Niin kuin sillä tavalla. Se on vain jollain tasolla niin ärsyttävää. Mutta sinänsä esimerkiksi Ines Anka on kuitenkin omalla tavallaan hauska, että se ei ole näitä ärsyttävimpiä hahmoja, mutta se on tavallaan turhauttavimpia hahmoja, koska se on niin nalkuttava. Kuka haluaa oikeasti noin nalkuttavan ihmisen? En ainakaan mä. Mun elämään siis se on vaan jotain sellaista. Mä en ymmärrä, miten se aku aina jätää sitä. Ja yksi. Siis oikeasti, tääkin tulee Ankkalinnasta. Ja tää on Hannu Hanhi. Siis mä sinänsä pidän siitä hahmosta omalla tavalla. Tai no en mä sitä nyt sit oikeastaan pidäkään paljon, mä en tiedä mitä mä selitän tuossa alussa. Mut mua ärsyttää se, että se on aina niin onnekas. Välillä sen onni kyllä, niin sarjakuvissa kääntyy silleen niin kuin, että se kusee tavallaan se juttu. Mutta aika usein se on se silleen, haha, mä voitin akun. Ja se on vaan jotenkin niin rasittavaa, koska mun mielestä ei tuommoista ihmistä oikeasti jaksa. Mä tiedän ihmisiä, jotka menestyy elämässä ja onnistuu siinä, tiedätkö, että kaikki menee niin kuin tiedätkö, kympisti ylöspäin, tulee vaan kymppejä ja muuta tämmöistä, tulee palkankorotuksia, tulee hyviä työpaikkoja, muuta tämmöistä, niin pakko myöntää, vaikka mä sinänsä en halua olla kateellinen kenellekään ihmiselle, kyllä se vähän nyrpii niin koko ajan onnistuminen, ja varsinkin jos ne vielä alkaa leuhkimaan sillä, siis Hannu Hanhihan on semmoinen, että sehän leuhkii sillä sen onnella melkein koko ajan. Olisi varmaan eri asia, jos se ei sillä leuhkis, niin se ei varmaan olisi niinkään kivaa. Tai siis se ei olisi niin harmittavaa, mutta esimerkiksi kun se nyt koko ajan leuhkii sillä, niin se alkaa vaan käydä hermoille. Kuinka moni teistä on kattonut Rick and Morty-sarjaa? Varmaan aika moni, koska monikin sen tietää ja sehän on nykyisin yksi suosittu sarja. Ja mäkin itse sitä katon, mutta siinä on myös ärsyttävä hahmo. Ja se on se Mortin isä Jerry. Mä en voi sillä mitään, mutta mä inhoan sen nössöyttä tavallaan. Ja kuinka välissä oikeasti on niin tyhmä ja niin saamaton. Ja, ja se kaiken päälle, se on vielä piilohomo. Tai ainakin mä niin mä luulin sen, koska siinä yhdessä kohtaa, missä ne parasiitteet tuli niiden taloon, niin se pussaili sen yhden unikerin kanssa. Niin, ja jos nyt joku ei tiedä, mistä hahmosta mä siis puhun tästä hahmosta, näin. Niin hän on vaan jollain tasolla niin tämmönen saamaton, ärsyttävä, just semmonen, mitä niinku kukaan oikeasti ei halua mennä naimisiin. Tai mä tiedän, varmaan joku haluaa, mutta en alkaa mä. Nyt tulee varmaan tällainen vähän niin kuin historiallinen hahmo, mutta nyt mä puhun elokuvan hahmosta. Eli mä puhun, kuinka moni teistä tietää leffan Perikato. Se on siis tämmönen, kertoo Hitlerin näistä viimeisistä ajasta siellä bunkkeristaan ja lopulta siitä katkeran suloisesta lopusta, jossa hän teki tavallaan itsemurhan ynnä muuta. Eli siis tämmönen historiallinen tällainen elokuva.
Ja siinä on yksi hahmo, itse asiassa tämä on vähän ristiriita siinä mielessä, että tämä henkilö on oikeasti ollut olemassa. Mutta jotenkin tässä leffassa se välillä sen kiihkumieleisyys käy, moni siellä kiihkumieleisyys käy mun hermoille. Mutta yksi on ehdottomasti oli se Goebbels. Hän oli siis aikoinaan natsien propagandaministeri ja erittäin kiihkollinen natsi. Ja mua välillä esimerkiksi leffassakin ärsytti tavallaan se, kuinka tavallaan tilanne näytti niin epätoivoiselta, mitä se oikeassa siellä olikin. Ja yhä edelleen se vaan hoki, että hei, kaikki kääntyy parhain päin, me voittaa tämä sota, vaikka oikeasti siitä nähtiin, että ei tässä mitään tule, me ei enää voi tätä voittaa, meillä ei ole aseita, meillä on miehiä, meillä on enää mitään, meillä on ruokaa, me tyylillä venäläiset kolkuttelee kohta tuolla ovilla, että me ei enää päästä pois, me ollaan motissa täällä. Ja itse asiassa tämä on historiallinen totuuskin se, että se yritti viimeiseen hetkeen asti pitää sitä yllä, että hei, me voitetaan tämä sota, vaikka oikeasti tiedettiin, että siitä sodasta ei tule mitään. Ja välillä siinä esimerkiksi leffassakin mua ärsytti se, että niinku se ei kohdennut sitä totuutta, että hei, me hävittiin tää sota. Ja jotenkin se vaan ei niinku... Ja sitten se pelkurimainen teko, se itsemurha. Se ei viittinyt ottaisi omista teoistaan vastuuta, vaan se mieluummin tappoi itteensä. Toisaalta se olisi varmaan se telotettu siellä Münchenin oikeudenkäynnissäkin, tai se olisi saanut siellä kuoleman tuomion, mutta jotenkin se, että se ei edes viittinyt tavallaan niinku... Miten se selittää se... Vältteli vastuutansa ja lähti vaan, tappoi itsensä, eikä edes viittinyt tulla sinne ja oli vaan se sillä, että no en tiedä mitä selitän, mutta tarkoitus oli siis sanoa, että siis se vältteli vastuutaan ja ei ollut merpeeksi miestä menemään sinne oikeuden eteen ottamaan vastuuta niistä, mitä se teki. Ja se vähän siinä hahmossa, en mä tiedä onko se hahmo, mutta historiallinen henkilö vähän ärsyttää. No niin, siinä oli tää mun pieni listani näistä ärsyttävistä hahmoista. Jos tykkäätte tästä videosta, hei, paina like ja tilaa mun kanava. Ja hei, me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Kertokaa, mitä mieltä olette tästä videosta ja mikä on sun mielestä, tai ketkä ovat ärsyttäviä hahmoja sun mielestä. Esimerkiksi vaikka jossain kirjasarjoista, elokuvista ynnä muista. Ketkä on semmosia, mitkä sua ärsyttää. Ja hei, me nähdään seuraavassa videossa, niin kuin mä äsken sanoin. Ja se olis morjee!